mutta tässä on tota tehosäätö, tehojarrun, anteeksi, nyt mennään väärässä järjestössä. Tää on tuota vakionopeussäädin, eli voi asettaa tiettyyn kohtaan ja se kuitataan, että se on käytössä, että tämän mukaan ajetaan. Sitten jos ei sillä ajeta, niin tässä on tehosäätö, jarru, tehojarrukahva. Ja täällä on varsinainen jarrukahva, mikä vaikuttaa sekä sähköiseen jarru, ja sähköisiin jarruihin veturissa, että paineilmajarruihin veturissa ja tuolla vaunuissa. Eli no, tämä on pelkkä veturijarruste tuossa kahvassa ilmeisesti. Vai sulla veturijarru? Täällä on puhas veturijarru. Joo. Eli jos ajetaan ratapihalla, niin tällä jarrutetaan silloin. Täällä on sitten vihellin, on korkeata ääntä ja matalampaa ääntä täällä oikealla. Tuosta jos lähdetään, niin startatessa virrotinta nostetaan paineilmalla ylös tai virrotinta lasketaan alas. Pääkatkaisija on tässä jännitteelle. Tämä muuntaja oleellisesti. Ja sitten tässä on 1500 voltin syöttö vaunuille, matkustajavaunut, jotka käyttää sitä lämmitykseen ja moneen muuhun. Nämä on turvalaitteisiin liittyviä nappeja, eli näillä kuitataan kun ajetaan tietyn opastimen ohi vaikka, että se on havaittu. Ja se on kytköksissä sitten tuonne kulunvalvontaan. Täällä on paljon sitten keski-eurooppalaista kulunvalvontaa lisänä täällä. Tässä on tota paloilmoittimen ohittaminen. Tai palosuojauksen ohittaminen. Mutta yhtä lailla tässä on sitten manuaalinen päällekytkentä, mikä on sitten sinetöity tuossa. Onko siellä joku sammutusjärjestelmä? Siellä on automaattinen sammutusjärjestelmä. Tuolla mikä sinne konekaappeliin sumuttaa sitten tuota nestettä ja se kaasuu sieltä. Täällä on sitten hiekoitus nappula ja sitten tuota veturin voi vapauttaa jarruttamasta tietyssä tilanteessa painamalla tätä. Ja sitten on tuota valojen voimakkuussäätö ja sisävalaistus tuossa. Eteen taakse sekä että kytkentä tuolla ja sitten tämä on se päänäyttö, missä on nopeusnäytöt ja monet muut aktivoidut näytöt. Tuolla on yleensä sitten diagnostiikka, se näyttää sitten sivulla. Että no toi on aika lailla Iron vastaavan näköinen tuo. Okei, joo. Ja voi toimia yhdellä, jos toinen menee jostain syystä pois käytöstä, niin ne toiminnot on nähtävissä toisella näytöllä pelkissä. Näitä ei Suomessa ole totuttu käyttämään. Keski-Euroopassa, jos ajetaan tuolla ratapihalla, niin tästä voi ohjata veturia vastaavia kuin tuossa ojelaudassa ja katsoa ikkunasta sitten eteen taaksepäin. Joo. Mutta nämä ei tule Suomeen.